Jussi Mustonen tässä kiinteistövälitys Remax Centeristä, hei. Olemme nyt täällä Pappilan pientaloalueella Luhtaankadun 3, josta on tulossa myyntiin lähitaloasunto. Talo on betonista tehty, kivirakenteinen siis, varustettu lattialämmityksellä, vesikiertoisella ja kaukolämmöllä. Huoneistossa on tietysti tämän päivän mukainen ilmanvaihtojärjestelmä, eli poisto- ja tuloilmanvaihto koneellisesti. Huoneistossa on 128 neliöä ja yläkerrasta löytyy 4 makuuhuonetta, saunaosasto, kodinhoitohuone ja tietysti erillinen WC. Yksi makuuhuone on varustettu ranskalaisella parvekkeella. Alakerrasta löytyy todella reilun kokoinen olohuone, erillinen keittiö ja erillinen WC. Olohuoneen yhteydessä on terassi. Ja mikä parasta, huoneistolla löytyy myös riittävästi autopaikkoja, autokatos, johon mahtuu 2 autoa, on huoneiston yhteydessä ja varustettu pistokkeilla. Tervetuloa tutustumaan!